什么的儿子依靠你。
tuossa äsken tuossa vaatteessa vaiheessa kuunnella, kun Anna laulu niin kauniisti, ja me kuulin, kuinka te lauloitte vielä niin hienosti. Musta olisi ihan kuulla teistä vähintään yhtä paljon ääntä vielä. Vielä näyttiin seuraavien muutaman viikon aikana. Tämä on ollut tämä taival tähän asti ihan mieletön. Ja nyt kun katsoo tätä täyttä salia, niin sisään ihan hirveän suuri kiitollisuus siitä, että saa edelleen istua tässä teidän edessä ja tehdä tätä juttua, tätä unelmatyötä. Tai oikeastaan me tiedä, että voiko tätä työtä niinkään sanoa, koska tuntuu aina joka kerta, kun me istun tässä teidän edessä, niin tämä tuntuu niin ihanalta. Ja se, että me ollaan päässyt Annan kanssa yhdessä toteuttamaan tällaista isompaa show-kokonaisuutta, mitä Suomessa vielä kukaan koskaan ei. Niin se on ihan tosi hieno asia, ei pelkästään sen takia, että on saanut tutustua Annaan ja tehdä isoissa puitteissa tämmöistä loistavaa showta, mutta se, että joka kerta, jokaisesta uudesta kaupungista, mihin me ollaan tultu, mennään aina uusia ihmisiä. Täällä on paljon ihmisiä, jotka on varmasti nähnyt aikaisemmin täällä lavalla. Mutta täällä on paljon sellaisia, kelle ei ole koskaan aikaisemmin esiintynyt. Minusta on ihana nähdä myös se teitä myöskin täällä tänään. Mutta on monesti kysytty tuolla tien päällä ja ylipäätänsäkin tässä viimeisen 6 vuoden aikana, että mikä on ollut ansi hienointa, kun on saanut kiertää Suomea. Ja semmoiset ikimuistoisimmat kokemukset on tullut siitä, että kun ihmiset on tullut veet silmissä liikuttuneena kertoon tuolla keikoilla, että kuinka on tutustuttu uusiin ihmisiin ja se, että me kierretään ympäri Suomea esiintymässä, niin se on tuonut ihmisiä yhteen. Ja me tiedän, että mun keikoilla on paljon sellaisia ihmisiä, jotka on siellä tutustunut ja ne on tänä päivänä parhaimpia ystäviä. Se, että me ollaan Annan kanssa yhdessä tekemässä tällaista showta, niin meillä on varmasti tässäkin salissa on tänään vaikka kuinka monta tulevaa parhaimpia kavereita. Ja se on mun mielestä ehkä hienoin asia siitä. Kiitos. Tuliko teillä äsken tuosta Annan kappaleiden aikana vähän semmoinen herkistynyt olo? Musta olisi ihana jatkaa tätä samaa tunnelmaa ja laulaa yksi sellainen mulle itselle tärkeä kappale tuolta vuodelta 2005. Tämä on mun ensimmäinen oman tekemä teksti, joka syntyi yön synkkinä tunteina. Silloin oli vähän surupuserossa, mutta ei todellakaan enää varmaan kuin tästä istuu, niin ei voisi olla onnellisempi miestä. Kiitos. Tämä on tyhjä huomioon.